merkkaa eniten turvallisesti perille niin kuin Jaal. Tervetuloa kaikki KPV-TVn katsojat tänne Santahakaan ja otetaan hieman ennakkotunnelmia HIFK-peliin, koska haastajasarja alkaa ja meillä on joukkue lähdössä Kruunupyyhyn myös harjoituksiin. Meillä on tässä vieressä Milos Josimo. Milos, this is your third season in Kokkola and now the team is going to start haastajasarja. What do you think about this new series system in Veikkausliiga? This new system is a bit similar with Serbian system because they also play like two games to each other and then they split the league. But in Serbia there is like when they split the league, they split also points. So it's maybe much easier for the teams who are struggling and who want to avoid the relegation. But here in Finland we stay with the points that we won already. So. Yeah, I like it kind of because now we play against teams who are fighting against to stay in the league, and it would be very interesting, I believe so. Could you analyze your own season so far? Has there been any surprises? My season is like a whole team season with a lot of up and downs, and of course this is not the best season, not for me, not for the team, but we have now still these five games to prove everyone that that we were to this league, and I hope that we can stay because I think that this team has a quality, and we have good players, but something went wrong during this season, but we have still five games to fix it, and HIFK is the next game, so it's the best chance to have a good start of this play out. Your player number is 3. Is there a story behind the number? Actually, my favorite number is number 11 because of Siniša Mihajlović, who was my like role model when I was younger. And I also started as a midfielder, but then when I started playing as a left back in my ex-team, the number 3 was free, so I took it, and I think that was probably the best season in my whole career, so I just wanted to keep it, and so we are here now. Milos, navijači misle da ste jedan od najdaljih igrači koji su ikada igrali u Kokkola. Yeah, I think your Serbian is quite good. You have a good start, and maybe you can also develop with Serbian. But thanks to the fans, I really appreciate their opinion, and I think these three seasons I played my best. Okay, maybe this season was a bit not so good, but as I said already, I will try, and also whole team, to prove in these five games that we are good for this league. Okay, thank you, Milos. Vieressä päävalmentaja Jani Uotinen, Kruunupyyhyn lähdössä treenaamaan, niin miksi näin? No, kipparihalli on tällä hetkellä remontissa ja tosiaan seuraava matsi on tekonurmikentällä ja kuultiin, että Kruunupyyhyn on tullut ihan uusi tekonurmi nyt lähiaikoina, niin mennään testaamaan, että minkälainen kenttä siellä on. Haastajasarja starttaa siis perjantaina Telia 5G-areenalla HIFKia vastaan. Mitä mieltä olet tämän vuoden sarjan järjestelmästä? No, sarjajärjestelmähän on ollut hyvä, että tasaisia matseja ja jännitys säilyy sinne ihan viimeisille kierroksille asti, että ketä menee yläloppusarjaan. Ja kaikki pelit tuntuu, että vuoden sarjassa nyt on merkityksellisiä, mikä on oikein hyvä uudistus ollut. Eli otetaan hieman kiinni niistä joukkueista, jotka tuossa haastajasarjassa tulee vastaan. Niin mitäs mieltä joukkueista? No, pari paikallisottelua nyt ensimmäiseen tulee mieleen. Saadaan VPS viimeisellä kierroksella kotiin ja sitten käydään Seinäjoella pelaamassa SJK:ta vastaan. Ja Ropsi oli vielä kotiottelu ja käydään Helsingissä ja pelaamassa FC Lahteen vastaan. Jos miettii noita meidän vastustajien haastajasarjassa, niin tuleeko sulla mieleen, että siellä on jotain yllätyksellisiä joukkueita, jotka ei ehkä olisi ennakkotunnelmissa kuulunut siihen sarjaan? No, varmaan joo,
tai ennen kauden alkuun todennäköisesti ehkä SJK:ta on povattu sinne ylempään loppusarjaan, mutta tietysti pitkä sarja, niin eiköhän jokainen ole nyt tällä hetkellä siellä paikalla, minne kuuluu. HIFK on ollut meille aika hankala vastustaja tänä vuonna, niin minkälaisia ajatuksia miehellä on perjantain peli? No tasaisia pelejä kaikki tässä sarjassa on ollut ja viimeksi me johdettiin kahdella maalilla ja vielä puoliajalla ja sitten tuli semmoinen synkkä 10 minuutin jakso, missä IFK pääsi tekemään kolme maalia, mutta se on nyt unohdettu ja jokainen peli on taas niin kuin erilainen luonteeltaan ja toivotaan, että me pystytään nyt koko 90 minuuttia perjantaina ole pelissä mukana ja saadaan sitten myöskin tarvittava tulos. Hienoa, kiitoksia Jani. Haastajasarja starttaa KPV:n osalta perjantaina 13.9. HIFK:ää vastaan Telia 5G-areenalla. Valmentajat ja joukkue ovat esittäneet toiveen, että suuri määrä kannattajia saapuisi paikalle ja tulisi tukemaan joukkuetta. Jos et ennätä itse paikalle, voit katsoa ottelun myös RuutuPlus-palvelusta.